24. 24. Sastanak. Tapaaminen. Jesi li propustila autobus? Myöhästyitkö bussista? Čekala sam te pola sata. Odotin sinua puoli tuntia. Nemaš mobitel kod sebe? Eikö sinulla ole kännykkää mukanasi? Sljedeći put budi točan. Ole ensi kerralla ajoissa. Sljedeći put uzmi taksi. Tule ensi kerralla taksilla. Sljedeći put ponesi kišobran. Ota ensi kerralla sateenvarjo mukaan. Sutra imam slobodno. Huomenna minulla on vapaata. Hoćemo li se sutra sastati? Tavataanko huomenna? Žao mi je, sutra ne mogu. Olen pahoillani. Minulle ei käy huomenna. Imaš li za ovaj vikend već nešto planirano? Onko sinulla jo suunnitelmia tälle viikonlopulle? Ili imaš već dogovoren sastanak? Vai onko sinulla jo muita suunnitelmia? Predlažem da se nađemo za vikend. Minä ehdotan, että tapaamme viikonloppuna. Hoćemo li na piknik? Mennäänkö piknikille? Hoćemo li se odvesti do plaže? Mennäänkö rannalle? Hoćemo li ići u planine? Ajammeko vuorille? Doći ću po tebe u ured. Minä haen sinut toimistosta. Doći ću po tebe doma. Minä haen sinut kotoa. Doći ću po tebe na autobusnu stanicu. Haen sinut bussipysäkiltä.